Dodin, tervetuloa kaikille. Kuuluuko? Kohta näkyy myös ehkä. Täällä ollaan taas tosiaan. Täällä on nyt myös Simpura ja Jäykkis. Dadikin tuli, tupsahti sieltä. Kuuluuko nyt, kaverit? North America tossa noin kaikki. Mulla oli kans North America. Mä yritin liittyä, mutta en mä päässy. Kamera. Hei, mulla on nyt kamera uudessa paikassa, älkää peljästykö. Aha, täällä on nyt tämä on nyt siis päivityksen jälkeen eka kerta, kun me pelaamme tätä Isken kanssa, että mitä helvettiä. Tää on kyllä ihan hirveä. Näkyy Hirveä, kauhea. Kuuluuks kaverit hyvin? Aivan hirveetä. Mä meinaan näyttää tonne peukkuun, kun mulla on kameralla ennen tuolla. Mitä täällä tapahtuu? En mä tiedä, mä kattelen karttoi tai näitä. Tää on kauppa. Cowboy. Ai siellä saa oikein loadoutteikin. Eikö tossa on kauppa, nyt lagaa taas. Se on, onks tää kauppa, kun lagaa ton striimin? Tais olla. Hyvin mahdollista. Joo. Kyllä, minä en siis mene kauppaan nyt, että te muut saatte hoitaa. Valoisa setup, joo. Mulla on siis verhot nyt auki tuolla, niin. Yleensä ei oo näin valoisa. Aha, neiti punainen on käynyt vähän peleillä. Katos nyt toi iskä sätkii tossa. Meniks hyvin? Jesus. Dadilla omat muuvit. No on. Hirveet jytämusat. Moves like Jagger. Unch, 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 unch. Onks tää... Täällä on ketään. Se on suljettu sulta. Miks ei oo kissanpentuja? Kun mulla koputellaan ovee. Niin mä kuulen. Kultaa! Kultaa! Aina menitte sinne ylös. Hajah! Ooo. Hän kovin yrittää sieltä päästä nyt ovesta sisään, mutta... Kato! Oi! Kaikki paitsi yksi! Jee! Näin jopa Orbit pakkasen ruudussa aiemmin en osannut nähdä. Okei! Nyt näit siis. Ja siitä viis. Menkää kattoo ovesta oikealle. Mistä ovesta? Missä täällä on ovi? Siis tää vai? Mitä, miss? Täällä on rekka. Mennään koko ajan kattoo tonne, kun se kamera on ennen ollut tuolla. Tässä kestää, että mä totun tähän, että se kamera on tossa mun pärstä edes. Hai. De. Hojo. A glostiks. Se terrorisoi. No anna, hän terrorisoi. Näkyy vanki, siinä alhaalla musta ovi. Tää. No mä yritin. Mä pelästyin, se oli iskä, kun tulit. Vanki. Luoja. No, mä ainakaan näen, kun te kaikki ootte siinä. Vittu. Ei siellä mitään näe. Ei siellä mitään. Yhä on pääsiä siis. Siellä on mitään. Siltikään enää mitään. Lähetään me hei pelaa tätä. Mennään ehkä pelaa. Mennään. Aika reunalla olla ja kattoo oikealle. Au! Mä koitan kattoo hei jossain vaiheessa. Ensimmäinen kysymys. Ai tuolla! Mikä soi? Käykö teille, että peli ottaa ihan minkä vaan radan? Ei käy. No eikö se vähän, ei eletäs vaarallisesti. Otetaan randomi. Voisi vähän reenata. Haluako iskä vähän reenata? Reeni ja horo siinä on ämmille läksy. Miten sä Simpura kaiuttaa niin perkileesti? Niin. Ai saatana, onko me kaikki... Onko me tavarat, hei? On. On näköjään. Mulla ei oo siis mitään väliä, mä lähden kyllä ihan randisti, mutta toi iskä on tommonen nöspö. VR pääsee lähelle, mutta ymmärtää mitä se tarkoittaa. Oi, mä oon valmis hei. Miehi saa aina odottaa. Jees. No. Sanokaa se sit Mä oon valmis monta kertaa, en niin vaan. Kuuluuks noi mun ihanat kaverit teille, kui hyvin? Vai ollenkaan? Ai. Mitäs sinne kuuluu kaikille ihanille katsojille? Neiti Punainen ainakin käynyt vähän pelaileen. Mitäs muut? Sunnuntaipäivään. Nyt mulla on taas hiirimattopäin. Hiittoja! Terveet!
Ai tääkin on muuttunut. Response to pending. Päivä! Kun peli lakaa, kun iskä tippuu taivalta. Sääl mattua. Haijaa. Onks journali pysynyt samana? Gönsh Hanny. Nyt mulla on sitten tosiaan englanniksi tää. Mä vaihoin se. Piti jo aikaisemmin, mutta... No, tää on ihan sama. Hyvä, kuuluu koska striimi. Jees! Se oli oikea vastaus. Mitä täällä riehutaan? Missä se simpura nyt saatana on taas? Mä en tiedä, osaanko mä pelaa tätä nyt, kun tää in English. Oh, lagis, noni! Hello there. Hello! Response to we are unsure. Prevent the ghost from hunting with a crucifix. Capture a photo of the ghost. Find evidence of the paranormal with a Friedr. Rose. Aamen. Puhu vai? No puhut. Koko ajan vai? No siinä on kuulossa. Niin säkin puhut. Mulla no, se ei taas kuulu. Mulle jälki kuuluu ainakin ja simpura kuuluu ihan normaalina. Mullakin kuuluu kaikki muut normaalisti. Mitä helvettiä? Voin olla normaali. Oottakaas. Arpeita. Siis kuka on normaali? Kaikki muut paitsi sinä. No ku... Simpura, puhu sä. Rn kierrän ö-ää. En osaa sanoa. Te kohisette mulle kaikki. Mistä tämä johtuu? Johtuuko nyt? Sä kohdassa meille, kun sä puhuisit radiopuhelimen kautta. Nyt, nyt! Omituista. Nyt kuuluu normaalisti. Mitä nyt tapahtuu? Nyt kuuluu ihan hyvin. Ei, mä en kuule, hei vaan taas edelleen kuulostaa radiolta. Ei, nyt iskä kuulostaa normaalilta. Tähän on hienosti päivitetty, hei. Missä meidän kyrpäkamerat on? Tähän on hienosti päivitetty, mitä helvettiä? Eihän se nyt näin voi olla. Eihän meillä ole kyrpäkameroitakaan. What the fuck? Mä en niitä oikeasti käyttää. What the fuck? Let's go! Edelleen te kuulostatte... Iskä kuulostaa normaalilta. Sinä et. Simpura ja jäykkis on vähän tommosii... Onks tää pimeämpää kuin yleensä? Oo. Mä oon erittäin pahoillinen. Mä en tiedä mistä on johtu. Onks tää peli nyt ihan perseestä? Kypäräkamera. se on se. Tää helvet. Kypäräkamera. Nyt Simpura kuulostaa normaalilta. Jei! Ainakin melkein. Täällä on normaali. Täällä on ainakin aika kylmä täällä huoneessa. Mikä on täällä huoneessa? Kävi jossain 2.2, 1.7. Hello! No, odotetaan. Appajaa! Mulla on muuten, hei nyt, väärin noi... Noi tota... Saaks mä... Options... Eteisen käytävä antaa. Oottakaas nyt. Patricia! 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 Are you here? Miten tää oli, kun... Patricia! Kuuliko kaikki? Olisiko kuitenkin toi? Patricia! Ei. Mä en muista, miten tää oli aikaisemmin. Eikö kukaan kuule mua? Noi. Mä kuulen sua, mitä hittoa? Auto tallissa huutaa. Ai nyt se on... Mitäs mä saan? Toimi. Eikä kun nyt... ollenkaan? Kuulen. Mulla on nyt edelleenkin noin nää... Kuuluuko jos mä puhun radioon? Mä kuulen sua koko ajan. Joku kukaan ei vastannut kuulen mulle. Kuulen sua koko ajan. Kai nyt kun mä oon tässä vieressä. Oottakas. Kun mä huutelin radioon tuolla noin ja kukaan ei vastannut mulle. Oottakas. Kyllä mä sen radioon kuulin äsken. Miten mulla on ollut aikaisemmin? Täälläkin on 0.9 lämmin. Toi on ollut näin. Se on varmaan täällä. Voiko se olla näin? No, se antoi emppiä tuolla käytävä, eteisen käytävä. Oottakas mä kokeilen. Yes. Ja sit noin. Noni, yes.
Nice. Jos niitä ei lisätty, kyllä niitä on edelleen. Yksin olit harjoittelemassa. Sähköt on päällä. Oh fuckist, mä en... Sit tiiä, onks jotain häikkää. Kyllä se varmaan hyvin hätäisiä selvii. Okay, bye. Täällä autotollissa ilmestyy. Kivaa. Selvittelee täällä näitä teknillisiä ongelmia. Voi kiinnostaa kunnitukset. Mene siihen. Noi. En. Ja täytyy muistaa niitä kurpakameroisit. Aiku kiva. Nyt palautu äänet normaaliksi. Nyt palautu. Mitä helvettiä? Krusifiksi. Onks tullut tekstiä? Tekstiä. Mitäs muuta me halutaan tonne? Oletko täällä? Oletko täällä? Jutuloitiin. Oletko täällä? Oletko lähellä? Yes. Are you here? Ai se on, se ei näytäkään sitä enää, okei. Okei. Are you close? Saattaa olla noin napit edelleenkin sekaisin. Mä venksasin niitä meinaa silloin, kun mä aloitin tämän pelin joskus. Are you close? Aikoi sitten, mä en muista tarkkaan nyt, kun se menee ihan lihasmuistilla. This is your room. Missä täällä on kameroiroi? Ton mä pistin. Mä pistän tänne. Hei, tuoppa toinen tuommoinen dotsi tänne. Ei vittu, kun se meni väärin. Terve. Are you near? Far, wherever you are. Boing. I believe that the heart does go on. Mä tiedän mikä kuva on wow! Ai saatana potluku, tervetuloa. Ei saa pelästystystää mua. Pelämystystää. Haija. No niin poikaset. Sä käyttää saatana kameroita aina. Oliks toi... Mitähän tää taas oikein? Heijastus. No vittu jos tulin sisään, haista huilu. Kirjoitusta. Jaha. Eli se on, kato se toinen puoli. Rose Wright, alta pois. I need about 3 minutes. Oi 3:50, ai, sitä mä odotinkin kyllä. Epa, kuuletko kun puhun sit? Kuulen koko ajan kun puhun. Katsojatkin varmaan kuulee, kun daddy puhuu. Kuuletteko? Kuuleeko sin? Hei, dude, Dailo! Tervetuloa. Kuuleeko kukaan mua? Piilonleikki mun terios. Se oli semmonen, että I'm not impressed. I'm not impressed. Kiva asetta kameraa pöydälle. Me kuullaan sut koko ajan. Kuuletko minua nyt sinne olohuoneeseen? Nyt sä kuulut nyt vasta. Äskö sä, mä kuulin, kun sä puhut tuonoin kyllä, mutta kun sunhan pitäis kuulua mulle, että höpötät sinne. Tämä rekka on sitten kirottu. Joo, dotsi. Tämä rekka joo, ei toimi nyt sitten. Onks mulla joku pustu tolta päällä? Pöydän sit asettaa sen lattialle, kun enää osuu kuin pöydälle. Sul voi olla pustutolk. Mitä noita todisteet jo? Kirjoitus ja dotsi. Siippaempura. Vähän viiveellä alertit. Se ollaan kaksi tää saatana rekkakin nyt sitten. En mä tiedä sit lagaa toi Streamlapsi. Siis täällähän lagaa saatana tänään kaikki, joten... Kaikki lagittaa. Itekin vähän lagita. Elikkä... Okei, sitten. Nyt sitten Orbi tai... Beatboxi. Mm-hmm. Onko? No, mä käyn Deogen beatboxamassa. Otan tabletin. Mä huomasin just, semmonen. Että mulla on varmaan pustu tolk päällä. Sulla on varmaan paskat housut, mut mene silti. Onks siellä krusifiksi? On. Mulla on kädessä just ja saat. Menkää pojat, go get em. Me voidaan seurata täällä, mitä tapahtuu. Go boys, go boys. You can do it. You can do it, we believe in you. Oh yeah. Epalaki kans. No voi perkele, toivottavasti en paljoa. Onks se onks mun, pitää mun laittaa vähän riaf.
En minä tiedä, kuulkaas. Pistetään tollanen tosta noin ja sitten tollanen tosta. Miksi mulla on näissä jotain fucking tommosia? Mä en edes tiedä, mitä nää tarkoittaa. Embed conclusion. Ei kun nää saatanan tota... grafiikka-asetukset. Beatboxi. Se on Diogen. Totat viimeistä tehtävää me ei varmaan tehdä. Vai tehdäänkö? Enpä tiedä. Mikä toi Sunny Meadows? Onko se se campsite vai? Hepamoodi. Mä oon vähän hidasta. No mut nyt on hei graffatkin korjattu. Ai saat. Miksi se on lemppari? Yes. On merkattu. Miksi se on lemppari? Kerro. Mä tykkään demoneista edelleenkin, niitä on kaikista hauskempi. Mut mitä, missä sun kusiset vessapaperit on? Lakinen, joo. Ai saatana, onneksi mulla on tämmöstä energiahörpsyä. Mulla ei nyt oo mun hepablaismukin, mä en tiedä missä se on jossain boksissa. Saatana. Muuttolaatikossa. Se on jossain. Jossain se on toivottavasti tallessa. Jee. Voisi jossain. Mennä tästä. Rahoja. Noin. Mä voin pistää tavarat. Thanks bro. Tota, voidaanko me nyt ottaa randisti? Joo! Pojat ei sano mitään, onks ne... Oi, oi, oi. Aha, te ootte kivasti päällekkäisiä. No niin, heti kun silmä välttää. Mä en ymmärrä, mulla on tää kyllä voice input mode, oli voice activation. Dude, Ailo, jos se on se fucking campsite, niin se vasta läginen on as shitfuck. Temppori, koska et pääse piiloon pitää vaju... Ai se on se! Jaa. Joo, me ollaan muutettu, me muutettiin viikko sit. Mitä? Onko teillä voice input mode, voice activationilla vai toglella? Voice activationilla. No niin, mullakin oli, mutta musta tuntuu, ettei kukaan kuule ilman, että mä painan tota nappulaa. Mä kuulin sut ihan koko ajan. Ihan koko ajan. Kyllä, minäkin kuulin aika hyvin. Ei sit kukaan ei vaivaudu vastaamaan mulle. Mä vastasin, sulle ei, joka kerta. Meitä. Niin, sä et kuule meitä. Tässä mä kuulen teitä, mutta tuo pelissä äsken en kuulu. Mä vastasin joka vitun kerta, kun sä kysyit, kuulunko mä. Et vasta. No sit, siinä oli jotain sit muuta. Sit sä et kuule. Tappelut, haluts turpaa. Haijaa. Kyllä mä vastasin. Mulla on videomateriaalia siitä, että mä vastasin. Tiedätkö, mä olin varmaan 2 minuuttia siellä rekassa, kun sä tuijotit sitä kuvaruutua. Mä seisoin sun vieressä. Mä en kuulu sanaakaan, mut mitä sä puhuit. Mä en kuulu mikrofonin kautta, mutta mä kuulin, kun sä puhuit tuo seinän toisella puolella. Niin, kyllä. Eli minä vastasin sinulle. Mä en tiedä, miksi sä et kuule sitä. Mä radiopuhelimella... Ja vieressä olemisella ja kaikella. Mä en nyt jaksaisi alkaa vääntää sunkaan tämmösiä typeriä asioita. Koska mä vastasin sulle kuitenkin, kun sä kysyit. Ja se, että jos sä et kuule mua, niin se ei ole mun syy. Joo, ja todellakin vuorikiipely sujuu varmasti hienosti, vai mitä iske? Ei oo campsite. Kato striimistä täällä todista. Kiitos! Kyllä! Siellä on. Löytyy. Mikä toi on toi siis toi tota... Sunny Meadows, mikä se on? Onko se uusi? Joo, mielisairaala. Mennään! Jee! Miksi täällä on 2 mielisairaalaa, eikö se Asylumikin ole? Ai se välillä, välillä lagaa niin, ettei kuule jonkun ääntä. No niin, elikkä minäkin olin oikeassa. Elikkä me kaikki ollaan oikeassa, me kaikki voitetaan tää peli ja sit jos me ei kuulla toisia, niin sit me vaan arvataan, mitä toinen ajattelee. Jei! Juuri näin. Okei. Mennään me sinne Meadowsiin vai Randiin? Ihan sama. Asylum poistettiin. Aa, onks toi sit pienempi kuin Asylum? Oliko se liian iso, kukaan ei tykännyt pelaa sitä? Se oli aika iso. Vaikka vähän niin kuin vaikka normaal tasolla tai jotain ensin, kun ei yhtään tiedä, millainen toi on. Hosti. Mikä normaali, daddy? Että difficulty. On normaale. Joo, difficulty. Ihana dynailla. Se on niin paha, kun toi... Me ollaan semmosia pänkkejä, että kun me molemmat ollaan aina oikeassa ja sitten kun toisen mielestä me ei ollakaan oikeassa.
sitten me väitellään ja sitten kaikilla on hyvä meininki. Jäykkiis! Mitä? Kuinka moneen kertaa sitä tarvii laittaa, että sen valmis? Monta kertaa! Sitä vähän kuule venkslattiin vielä. Nyt on vissiin kai... Ai niin, ne fucking kamerat. Kamerat. Joo. Älä nyt mössöinen. Joo, ne puuttu. Mä muistin sit siinä vaiheessa, kun me oltiin tota jo tossa ja painettiin tätä rediin. Et se Bumblebee Place jäänyt yhtään mistään muusta kuin ääniongelmista ja tappelusta. Tää on vasta toinen mappi. Ja siis meillä oli ihan jäätäviä ääniongelmia äsken. Älkää, ei. Lakiiksi sen takia, kun tää latas. Jos tää kato, joo, se lataa sitä mappia. Iskä steppailee ilmassa ja perussettiin. Harmi, kun tässä pelissä ei voi vetää sitä toista kuono. Voi vaan haijaa. Ai saatana. No aiku kivaa! No ei tää onneksi oo ehkä niin iso kuin tota... Älä sano, että tässä on kaksi kerrosta. Oh god. This creepy looking. Very creepy looking. Sitten venataan viikko taas sitä simpuraa. Suvaitsee saapua kaikkea. Like a boss! Like a boss! Joka kerta naapurit tän kautta. Kyllä vaan, kyllä. Se on tota nyt sit aika iso mappi meillä, kuulkaas tosa. Ne kypäräkamerat. Bros. Se on edelleen, ne oli harmaana siellä. Elikkä se... niitä ei pysty myös lisäämään. Tai tarkoittiko se, että niitä ei ole ostettu? En mä tiedä, mennään tonne ja katsotaan. Jei! Onpas kiva näköinen paikka. Kato, se on Sibelius. Kyllä. Jesus! Voi ei! Jäykkis, lopeta! Ai, se oli jäykki. Heti ja... No totta kai se oli jäykki. Simpura, mennään vasemmalle. Ai, sä haluut lähteä kellariin. Hei, miten mä saan tän nyt... Odota hei, mulla on edelleenkin toi... Venatkaas viikko. Miten mä pääsen tohon... Pausmenuun. Tämä on tällainen koppi. Mulla on nyt edelleenkin toi jotenkin huonosti. Primary juussi. Secondary juussi. Mä haluun kellariin mennä. Miksi? I don't like. Onks se nyt? Minun like. Missä on kellari? Mä en tiedä, onks se nyt sit tota... Mikä on täällä? Älä mene sinne, kun mennään tänne. Pistetään ne pojat sinne. Häh? Ai sä haluut olla täällä huoneessa? Tää on vaan yksi huone, mitä helvettiä. Voidaan me jäädä tänne asuu. Ei! Hyi saatana! Lopeta! Juu. Miks täällä on noin kriipi? Nyt me mennään kaikki samaan suuntaan. Mitä? Okei. Koskis mä siihen? Otitko sen käteen? No en. Oota. Oota. Ah, sitten ei tapahtunut mitään. Okei, mitä mä nyt teen tälle? Sanokaa. Mitä mä painan? Olikohan se hiiren oikee? Oi saatana, suoraan sydämeen. Bye! Noni. Kaikuu kivasta. Ei saa hihitellä. Mamaa nuudelit on hyviä. Mä tiiän Bumblebee, sen takia mentiin piiloon. Ollaanko me ok? Miks tää soi koko ajan? Onks se sulla käde... Voi vittu. Jos pitäis... Siis... Hei! Kiva perse! Tässähän oli se, että mulla on kyllä tuolla Twitchi auki, että mä saan äänestyksen, mutta mä oon muistanut laittaa sitä. Nyt daddy on varmaan delannut tuolla. Mä voin laittaa seuraavaksi, jos mä muistan.
Daddy, ootko elossa? Olen. Oo. Ovi auki. Hei. Mitä tapahtuu hirveitä? Missä sinä olet? Lähin oikein. Missä mä oon? Eikö tuolta me tultiin? Joo, ei. Missä mä oon? Kuka mä oon? Mitä mä teen täällä? Ai ai ai. Seuraan sua. Joo, mä tiedän mihin me mennään, mutta... Kun mituus, mikä sen nimi oli? Charles. Charles Casey. Charles, tuolla on joku crazy baby, Charles Crazy Casey. Pitää kunnon manaaja ääni tossa mun oven takana. Älä mene sinne, kun älä... Jesus. Joku menee tuolla. Olisiko meidän pitänyt mennä tuonne oikealle sitten? Charles Casey. Matata. Charles. Charles. Hop. Hei. Enfist ei tapahdu mitään. Charles. Mikä toi ääni on? Mikä toi ääni on? Se on semmonen eglo. Eglo? Täältä ei pääse. Mihin laitoin sen päälle? Eikö tosta pääse? Perkele sun kanssa, vittu mä alkoi kriippaa, hyi. Onneksi mulla on luonnonvaloa huoneessa, että mä olen aivan pimeässä. Järkikin varmaan nolla tää pimeäs, kun mennään. Charles Casey. Aivan varmasti. Kuolema korjaa. Charles Casey. Are you here? Älkää jättäkö noita pönttöjä ylös. Perkele. Charles Casey. Is you here? Tuolla ei mitään vai? Charles Casey. Lähdetään tänne. Mä oon niinku aivan pihalla, missä mä oon täällä. Terve! Oh, hello! Se on toi ovikellomies. Hovimestari. Just se! Sillä on WC-paperiakin aina ja... Charles Casey. Charles. Missä? Keittiön sivuhuone. Eli kun mä lähdin oikeeta kautta menemään vaan... käytävää pitkin, niin... Aha. Oikeeta kautta, elikkä tänne vai? Täällä on myös vielä allas päälle. Me yritämme löytää sinne. Ilmeisesti et oo kellarissa. Pitää me mennä ylös takas. Eiks täältä pääse? Niinkö... Tuolta päädystä tai? Täällä. Tai täällä. Täältä. Mihin se jäykkys nyt jäi? Täällähän se seisoo. Ei, hovimestari. He's gonna ring his bell. Ai ai ai. Keittiöstä oikealle. Eli jonnekin tänne, vissiin. Varmaan ihan oikealle. Siis etuovesta keittiöstä, mitä? Nää loppuu. Hän loppuu pierrettä, eikö? Mä katsonko teidän kommentteja kohta, jos on jotain tullut, kun mä ihan pihalla. Älä! Mä kuulen jonkun askelin. Hop! Tuossa on toi ihme seurakunnan kirkko. Missä sinä olet? Daddy Obadi Ob. Oletko sinä täällä? Oletko täällä? Ei. Mikäs tää on? Ei, elikkä oikeelle tästä, kun tullaan täältä pääovelta. Joo. Nyt se syö mut, kun mä oon yksin. Se tulee niin syömään mut, kun mä oon yksin. Se pikku käytävä päättyy, se lähtee niinku kiertää vasemmalle. I don't much appreciate that. Missä helvatissa? Missä on daddy? Voisko tässä olla joku minimäppi, hei? Niinku, semmonen... kannettava minimäppi. No täältä me tullaan kaikki. Oo! Kannettava minimäppi, mitä sä voisit katsoa, että aha, minä olen tuossa.
ei tarvitsisi nähdä edes kavereita, kunhan näkisi minä olen tuossa ja sit toissa. Hello. Ei ole vielä mitään evidenssiä. Ei kun oli. Oliks jotain evidenssiä? Hei. Rose and Hose. Oliks iske jotain evidenssiä? Oh-oh. En mä nähnyt, mutta mä kuulin, kun se hönkäs korvaa. Oliko se huntti? Se käveli sun läpi. Ei täytyy olla. Oi oi. Se tutsas jäykkistä. Onks hän nyt jäykkänä? Täällä on 1.5 astetta. Onks se tässä? Se lähti täältä. Okei. Okay. Are you close? Tuliskohan se? Halo! Oho! Heitetään tän risti. Heitikö sä tohon pöytään sen vai? Mä osaas tulostaa, jos tarvii. Are you here? Mä luulen, että meidän ei tarvii kenenkään olla. Nyt pätkäs, kenenkään mitä? Me jäädään tänne. Me jäädään kaikki tänne. Meidän kirja on väärinpäin. Päästään ulos. Eikä ole! Se avoi ovei. Avoi ovei? No niin, nyt kirja on. Se avoi tuolla ovei. Enfipiippaa kolmosta. Vittu ovikin. Pysy siellä! Oletko sä täällä? Mä käyn hakemaan tavaroita. Älä jätä! Jätä pojat tänne. Mikä tää on? Ai, tuolla on mitään! Onks tää joku pannuhuone? On! Ei nyt mennä sinne. Lopetus heitti sua paistinpannulla. Oikeesti? Eikö se oli jäykkis? En ollu. Ihan varmasti oli jäykkis. Minä en oo heitellyt yhtään mitään yhtään mihinkään. Sä et myönnä vaan. En myönnäkään ja voi perse. En oo tehnyt. Jaha. Nyt sä oot jumis. Juttelen radiopuhelimeen. Radiopuhelimen spirit. Se olisikin hienoa, jos saisi radiopuhelimellä yhteyden häneen. Mä mitä nappula mun piti painaa, kun mä puhun spiritboxista? Ei mitään. Kunhan se on päällä. Iskä jos aina pelaa. Mä aina luulen, että mun pitää painaa B. Ei tarvii. Nyt mä otan hashtag hörpön. Ai saatana, the dial. Joo. Oltiin. Tehtiin. Spirit boxi. Jaha. Jaha. Onks se ainoa? Ensimmäinen todiste. Oi paska. Smudge. Blow out. Mä otan candlen. Mulla on jotsia videokamera. Rusifix. Ei mulla mahukkaan. Paska. No, tällä mennään. Mulle mahtuu joku. Ota rusifiksi. Joo, ota rusifiksi. Mennään! Mennään! Ainut harmi, että mä joudun jättää kilikellon tonne. Minkä? Oi harmi paikka. Kilik. Ootsiko tulossa? Täältä tullaan, mutta kun tämä on vähän iso mäppi. Joo, se antoi spirit box. Joo, kiitos. Terve! Roger. Roger Moore. Tempit huutaa siellä ihan jatkuvan syötöllä. Pitääks sitä vähän provoa, että me saadaan viton? Mä en tiedä, miksi mä puhun radiopuhelimeen, kun sä oot mun edessä. Että varmasti kuulee. Niin, ettei tarvii väitellä, saatana. Mitä sä on? Hoblabla. No ei minä mene sinne ensin, kun te menette ensin. En minäkään. Minä tuun viimeisenä, kun minä en nyt halua. Missä se kynttilä on? Missä se on? Eikö sitä kynttilää saa aina sytytettyä kädessä? Mitä ihmettä? Hop! Nyt toi tippu tonne. No. Täällä oli kuin jatkuva kolmonen. Kolmonen. Eikäkään. Noin. Siitähän sitten puhaltelet, kuulkaa. Voi vittu!
ihan pakko. Ei, mutta se on kiva. No mä huomaan, että se on tosi kiva. Charles K. Gazer. Tunnelmallista. Charles Razor. Geezer. Todella. Razor Blazer. Hey, Geezer. Geezer. Skirl Burnin. Mä törmään tuon seinä. Aha, kynttilä meni. Hyvä. Heba se kosi. Jees, tossa. Lähetään hakemaan lisää tavaraa. Onks kameroita? Onks meidän kameroita täällä ollenkaan? Ei täällä olla kuulua. Tulli vaan. Only you. Skirty furry burry burr. Oho. Tuleeksi? Ei ainakaan kuulu, jos se on hitaampi kuin me. Toivottavasti se on hitaampi kuin me. Oh god. Ha! Oliko se eventti sit vaan? Ilmaisesti. Jesus. Taisi olla eventti. Jesus. Mistä jäin paitsi kuin pannuhuone? Ei, kun oltiin vähän pannuhuoneessa. Nempsu, tervetuloa! Mitäs mussu Kaiseri? Täällä ollaan, kuulkaas. Nädä. Ah, dotsi! Tää meni. Dotsi! Wraith Phantom Jokaideo. Okay. Mitäs ne vaan... Mun loppu taas ääni. Wraith Empi. Holtkick 4. Jokai Ghost Orbi. Pinker. Mikä toi on? Phantom. Kysyy tyhmä. Kukaan ne kuule, kun juot, ne ei varmata. Elikkä pakkanen on se, mitä ei saada. Aha, okay. Isä kameroit nyt vaan ja fingerprinttiin ja... Kameroisii. Mun täytyy laittaa seuraavaan sit se äänestys, kuka kuolee ensin. Täällihän se on. Mm-hmm. Ei siis järkihän ei ole lähtenyt pala paskaakaan sitten. Mut pitäisikö meidän ottaa pilsut kuitenkin? Häh? No joo. Ehkä me nyt ennalta ehkäistään jotain juttuja. Noin. Pistetään. Pilleriä poskeen. Mennään. Mulla on nyt toinenkin dotsi tossa. Pitäisikö laittaa siihen seuraavaan huoneeseen sitten, ettei siinä... No mitä kun me saatiin dotsi? Kotona pannuhuone. Ai paska. Oho. No se on mulla mukana silti. Heba on meidän eloton johtaja. Heba menee. Eloton johtaja. Mä oon meidän eloton johtaja. Muahahaha. Jees. Kattos kukaan vaihtoehtoja, mitä saattaapi olla. Fingerprinttiä. Juu, niitä on aika paljon vielä. Ai paska. Fingerprintti, Orbi, Emfi. No, oisko se Emfi, jos sitä tarpeeksi hiillostaa, kun se on sitä huuattanut tossa? En mä tiedä. Se on yksi vaihtoehto. Mahdollisesti. Mitäs se meidän lebepsus siellä oikein riehuu? En mä tiedä, missä ne on. Onko se keittiössä kuluu, niin sielläkin en ole. Se on, kun asuu tällaisessa kartanossa. Niin... Kunnamituskartana. Ihan kaikilla on kamerat nyt. Me ollaan tehokkaita. Onks kellään nyt niitä fringer-frinsejä tai? Hei, nyt mä menin ohi. Niin menit, mä hei, Hana! Viimeksi nyt teoneet no, se on mä oon ottanut kuvan. Mä oon ottanut kuvan kakkavedestä. Kakkaa vettä. Dotsi voi varmaan ottaa sit helvettiin. Elikkä missä siellä nyt on kamera? Joku hoijilää. Sormenjäljet. Aha! Katoppa meidän krusifiksiin. Se on Phantom! Okay. Phantom, sitten ulos lähdetään. Täältä! Bye. Ulos täältä! Se on Phantsu Phantomi. Phantomiimi.
Jesus. Oh, this creepy. Penkkini narisee. Nankkini perisee. Charles, syö iskä. Charles, syö iskä. Charles, syö iskä. Sä vähän kävelet paikallasi. Eh! Myönnä mitään. Ei tota. Oho. No! Tuli sellainen pieni ohohoho sun puheesta. Nice. Oh, mahtuu, mahtuu, sattuu, sattuu. Jee! Yeah. We did it! Huh. Joo, fantomihan se oli, kyllä. Ei kyllä. Yeah. Hepa the ghost, yes. Oh yeah. Ei se saniti putoa, kun pelaatte niin helppo. No, ai jaha. Jaha. Ja silti oltiin ihan hukassa, vaikka oli helppo. Yes, I is ghost. Onko kaikki merkannut? Ehkä. Otetaan seuraavaksi joku Randy McBandy. Vai mitä iskä? Billy! Billy! En mä tiedä, mistä tuon sai päänsä, mutta... Katsota. Billy on buddy on pal. En mä halua nyt näitä kattoa. Jee, voitin. Noni. Jee! Kukas homma tavaraa röt? Otetaan me se professional. I can do it. Otetaan vaan professional. Otetaan professional ja sit randy. Nice. Randomi. Erittäin randy. Hei, miksi toi head-mounted kamera on 0/4 ja harmaa? Odottakaa nyt. Hei, kun täältähän pääs kauppaan. Venatkaas viikko, missä se kauppa on? Nyt lagaa vähän sitten. Olen pahoillani. Onks sun simpuranoita? Kamera. Niin. Ei ole, mutta voin ostaa. Ostappa kuule nyt 4, koska mä en nyt... Miksi mä en saa laitettua tavaraa, jos... Miksi mä en saa lisättyä tavaraa tähän? Onks haju? Nee. Niinku, jos simpura hostaa, niin mä en saa vai? Kuva peittää tosta se, mikä haamu oli oikeesti. Paska. Onko spellätyt kaikki? Toivottavasti toi auttaa. Päällä. Nyt siinä on vaan kysymysmerkki. Täällä on yksi kypäräkamera vieläkään. Mitä ihmettä? Pitääks kaikki ostaa omat kypäräkamerat? Eee. Siinä lukee, mut miten se saa lisättyä? Täällä on 1/4. Miten se saa lisättyä? Hei, haluan lisätä. Noi, nyt on 4/4. En vittu tiedä. No niin, mennään vaan. 5/5. Joo. Ihan mielenkiintoista. Sanokaas nyt sitten, että onko tuo kamera parempi tossa? Vai laitanko, tungenko jonnekin muualle? Ei prison! Tässä ei ole kyllä hetkeä ollutkaan prisonista, ei sen puoleen. Prison breaks. Ai saatana. Ensin paina plussaa siinä loadout screenissä, pitää painaa vielä add oikeesti. Miksi se pitää olla niin vaikeeta? Tavaraluettelo vai kauppa? Mä luulen, että ne on... Oh, jaa. Okei. Okay. Tän takia te ootte täällä, koska mä oon ihan pihalla. Tavaraluettelo. Hei, oottakaas. Nyt! Missä mun internetti on? Mä laitan. Ihanaa, että joku muistutti, oliko se Bumblebee? A Bumblebee! Osaan kirjoittaa vielä ne. Ja siitä sitten lähtee. Olkaa hyvää! Tuliko äänestys? Kyllä! Pistäkäähän täräyttäen sinne nyt jotain hienoa arvausta. Isi alta puissa. Näin kun mä äänestän. Niin vaikea arvoa, ketä sä äänestät. Totta kai. Motherfucker. Ovi auki! Ihan vankila. Ovi auki!
kun tapahtuu hirveitä. Missä me mennään? Toistaiseksi hyvä, että kohdassa kamera, mutta katsotaan peittääkö jotain. No toisaalta mä en näe nyt tällä hetkellä mitään. Vahva luotto dadiin tässä äänestyksessä. Hienoa! Onks tääkin vähän muuttunut? Älä sä duudilo tommosia. Mitä? Älä laita tämmöstä. He already putted. Mihin me ollaan menossa? Mä tiedän, mä seuraan jäykkiä. Niin mäkin! Ei helvettiä. Hitto jäykkis aina sua saa hävetä. Mihin me mennään? Hei! Meitsi voitti 70%. Kiitti vaan he kaiffarit. Ois oot tässä! Ois oot... Nyt oli vähän liian helppo hei. Huhu! Huhu! Ei taas. Ei sulle tullu. Oi pojat! Miksei sulle tulli? Minä varmasti sitten kuolen ekana sitten. Ihmiset on aina oikeassa. Mä lähden sit vaikka tänne. Mikäs tän duden nimi nyt on? Overview. Linda Thompson. Linda! Linda, Linda. Oh, Linda. Oi Linda. Linda Thompson. Linda Thompson. Hojo, hojo. Hojo, hojo, Linda Thompson, hojo, hojo, hojo. Hojo. Salainen viestintä. Hojo, hojo, Linda. Hojo, hojo. Hajaa, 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 hajaa. Kohta tulee syö meidät. Linda Thompson. Hiljasto. Hop! Linda Thompson. Linda Thompson. Ei ollut hänen yksiö vissiin. Linda Thompson. Tää on taas semmonen, joka on jossain ihan perseissä, sit sitä ei löydä. Linda Thompson. No toivottavasti ei oo siellä. Voi se olla sielläkin. Uusi kohde. The Edge. Perse. Perse. Linda Thompson. Oletko perseessä? Linda Thompson pyyhkiikö hyvin? Jääkö? Linda Thompson. Avaa väärää kohta. Linda Thompson! Linda Thompson. Aika hiljasta on kuule nyt täällä B-siivessä. B-rapussa. One might say. Joo, haistako huilu. Linda Thompson. Mennään ainakin muualle. Onks sun emfi tai toi mittari, kumpi sulla? Mulla on spirre. Tää ennustaa hyvää peliä, kyllä. Ei tää on muuttunut paitsi ulkopaikka, okei, okay, joo. Joo, kuten huomattiin, me lähdettiin vähän väärään suuntaan. Linda Thompson. Tonda Limpson. Uudus. Nyt tuo muualla meidän kodissa tuli epäilyttävän hiljaista. Jahas. Se on aika mahdotonta, kun on tommonen 1,5-vuotias tässä pyörimässä. Mä en tiedä, mitä siellä tapahtuu. Linda Thompson. She said she was 12. That's what she said! Mä en tiedä, mihin kohtaan sä halusit ton that's what she said, mut... Se oli vähän myöhästynyt. Häh? Pysy paikallaan. Mikä? Mitä? Okei. Okay. Mitä? Jäykkis, onks sun kaikki hyvin? Are you possessed? Lagasko häleä? Kyllä. Mhm. Potkasko ihan pihalle asti? Ei, et se vaan jäi tohon lagittamaan. Aijaa. Ei suostu tekee mitään. Jäykkis. Linda Thompson. Jumititko jäykkiksen? Onks me iskäviä hengissä? Ei. Iskä on kunnumitus. Linda Thompson. Linda. Jep. Linda Thompson.
Simpura, mihin sä menit nyt, saatana? Täällä on pimiä. Ihmettele tässä tuota jäykkistä. Oi luoja. Onks se siellä sun lähistöllä himassa, että sä voit kysyä mitä hitto? Mitä sitä satoit? Et onks se sun lähellä jossain himassa, että sä voit kysyä mitä hitto sille tapahtuu? Siis se vaan jotenkin jähmätty. Jähmeen jäykkis. Siellä se vetää. Voi parka. Linda Thompson. Jäykkis vähän kaatu. Linda Thompson. Ei vittu. Tää menee hienosti. Onks kukaan käynyt A-siives? Missä? Vittu, kun mä oon unnin nopea. Mitä tää on? Onks tää ku kuulusteluhuone? Ei ku tapaamishuone. Tapaamishuone vai? Aika tos perskeles. Kakkakonen. Linda Thompson. Are you here? Linda Thompson. Linda. Are you close? Linda, Linda. Tässä se antoi vai siis? Are you old? Tässä, täällä välin tänne, niin enfi vitonen. Vitonen ihan. Are you young? Joo, vitonen. Mitä mä sanoin? En mä muista. Donuts. Donuts. Saaks niitä ottaa? On tommos. Ui! Won't you just look at what I have here? Nice cup. Oh, won't you just look what I have here? Miks mä en saa tota? It's mine. It's all mine. Stupid. Mä otan tommosen. Hyvän näköiset donitsit. Mä jätän sen tohon noin, mä kurkkaan. Tolle ei oo mitään väliä enää. Mä tota haluun. Ei ku halusin. Otiks sä Spirren? Spirre on siellä maassa. Spirrettääkö joku? Yrittääks te vihjailla mulle? Mä yritän kattoo sormenjälkiä tää just. Jaha. Me käydään hakee tarvikkeita. Laki kiroilu ajan hyvä. Mitä? Oh fuck. Nyt iskä kuolee. Onko se sensuroitu sit kato tota. Yhteys sensuroi tämmöiset kiroilut. Oh daddy no, daddy no. Kekähän näistä on daddy? Voi vittu. Oh. Voi vittu. Oh. Kuoli. Perse! Ota hakkule pilleriä poskee tosta. Om nom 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 nom. Joo, daddy, me ollaan nyt kahdestaan. Motion sensor. Sit jos on tota smutke, niin sit jos se alkaa hunttaamaan, niin... Mm, motioni ja krusifiksi, otaks sä jotain muuta? Mulla on kamerajadotti. Ootas, mikä näis nyt on se meidän onks se yksi kamera? Siellä ei vissi ollu yhtään kameraa. Perse. Jesus, it's up to us. Again. Always with the jäykkis tippu. Se tippu. Se tota... Yep. Se jumittu, se lagas, se kaatu. Se jäämetty. Hänestä tuli Michael Jackson. Ai katso nyt tota iskää, voi ei. Aijaa. Kohta tulee niin syömään. Hei, tota, jäykkistä ja lasketa, mutta iskä kuoli nyt ensin, joten... Tossa se vedelle. Se on riivattu. Kauhe kiire edelle. Okei. Okay. Ollaan me katsottu Fingerprints. Ei kai. Mikäs me... No Enfi Vitoina vissiin aina. Fingerprints. Juu. Kai! Onks sun kamera? Fingerprints! Ei ole. Fingerprints! Jin Myling Opake Korjo. Räpylän jäljet. Ui saatana. Go! Mitäs niiltä puuttuu? Lähetäs käymään äkkiä.
Mitäs niiltä puuttuu, jos on mitä opake, korjo, myliin, mitä mä sanoin äsken? Mymmeli. Mymmeli. Tota, ei tällä ukkelilla olisi kameraa, no ei. Älä mekkii, älä mekkii, älä mekkii. Hei, hei. Bro. Oi, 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 itse vauva. Noi. Äänestit oikein hyvä. Yrittääks takas mä? No, aha, no nyt se ei pääse tietenkään, kun me ollaan tässä. Se on opake. Se on opake. Se on opake. Okei, okay. Lähetään menee ja tota... Se on opake, toivottavasti isillä on se. Ei tullu motion sensoriin. No hätä. Ei auta. Oli hyvä asento kyllä. Kyllä kyllä. Se oli opakea. Se taisi jahdata iskän kiinni, kun iskä yritti haneen. Welcome back. I prepared some jobs for you. Noi. Saatiinko me jäyde takaisin? Se oli niin nopee. Ei oo häpeä olla nopee. Se oli sairaan nopee. Mä juoksettelin siinä niin vähän aikaa. Kuka se oli? Penkki. Opake. Se oli obake. Joo. Mä juoksentelin tota sitä penkkirivistöä siinä niin ympäri hetkeä. Hei, onks meillä berberi tässä vaiheessa? On. Kaverit. On. Ei hei. Assa te bra. Jees, niin tota, palataan sitten ihan kohta päästä pelaa vähän Droppensonia. Missäs meillä on toi? Jees, palataan kohta. Bye! Onks kavereit? Näkyyks kavereit? Ei. Ei sulla oo kavereit. Ei näy. Ei mulla oo kavereit. Ei, eikä mulla rahaa ostaakaan kavereita. Tää on mulla jotain rahaa tässä. Saaks täältä ostettua kavereita? Ai ai ai, toivottavasti hyvin roppasit. Hei Jossu, tervetuloa! Tervetuloa! Täällä ollaan ja sitten Craftoni Farmhouse näköjään. Ja isukki odotellaan, mä en tiedä mihin. Mitä helvetti, mä olin jo kerran redi. Pitkälle paskalle se on, aha siellä se oli. I take a long long poop. Long poop. Flock of sparrows. One might say. Ai saakeli. Hei, mitä Jossu, mitä sulle kuuluu? Kukkuluuruu. Euro per year. No euro per year on aika huono. En mä tiedä mistä puhut, mutta ei se haittaa. Ai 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 ai. Oho. No hyvä, kun noi polkee ilmassa ennen kuin ne laskeutuu. Jees. Nyt saatiin tota jäykkiskin takaisin ja toivottavasti jäykkis ei nyt jäykisty sit enempi. Modifoin mun selkätyynyä tässä samalla odotellessa simpuraa. Ai jaa. Oho, nyt hän tuli. Hän suvaitsi saapua. Here I am. Motion sensor. Member of your team escaped the ghost during a hunt. Prevent the ghost from hunting. No voi fuckeni, mitä tehtäviä mä sanon taas. Hetkinen, joku otti kirjaa, niin mä otan tommosen. I have a boob. I have a boob. Hei, mä ottanut flasari. I have a boob. Hoja. Ai saatana. Jennise. Mikä? Mikä Jennise. Jennise. Overview. Jennis. Jennis. Tääkin on joku geisi. Jennis. Erikoinen nimi. Jennise. Oottakaa nyt, kun ajatella vähän huonosti täällä. Noin. Jennis. Eikö sä lausuta Jennis? I have a freaking idea. Moi! Jennis. Jennis. Oliko se Geisi? Geisi. Jennis Geisi. Lou! Onko sun kameraa? Are you here?
Mä en kuule sua. Jäykkis, mä en kuule sua. Yläkerran vessa sun luu ja mä en kuule Jäykkistä. What the fuck? Nyt kuulu. Mitä? Käyn ottaa kuvan. Kuuleeks kukaan muu Jäykkistä? En mä ainakaan kuule, jos se puhuu jotain. Jäykkis, what the fuck? Kuuluuko radion kautta? Kuuluu radion kautta, muuten ei. Tää menee hienosti taas. Kuuleeks se meitä? Jenis. Joo. Joo. Sellaisit kai. Jenis. Jenis. Jenis Gacy. Jenis. Jenis Gacy. Are you here? Oisko täällä vähän voodoo nukkee meits? Joku nukke siinä on, mut se on voodoo. Kaisuliini! Oi peppa! Alakerras kävi ovi. Missä oliko se tämä ovi? Meillä on sähköt päällä. Alakerta kaksostehuone. Oliko sulla UV-jäykkis? On. On sormenjäljet. Aha. Sormenjäljet ovessa. Hinger hints. Are you here? Aha! Far! Vastasi! Near ja far, wherever you are. Da, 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 Vänsi, hantu ja opake. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Okay, bye. Ei emppiä. Joo. Jennifer Gacy. Mitä helvettiä? I don't know. Kuuluu vaan. Selvä. Simpura, mitä siellä tapahtuu? Tuuli vaan eventti. Kaisuliini, miksi sulla on surullinen hymiö? Älä ole surullinen. Aha, meillä on kameroita. Ei saa olla surullinen. Hei Simpura, perse pois nyt! Perkelee! Vai YouTubes? Sori! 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 Saatana! Ei se ollut huntti, se oli eventti. Vittu, jos mä oon nyt täällä yksin, niin mut syödään. Mä unohdin laittaa äänestyksen, by the way. Mä kerkiin vielä, jos kukaan ei kuole. Kiva, kun toi piipittää. Ootteks kukaan dotsi? Tosa. Joo. Mä menen ulos laittaa äänestyksen. Mä toivon, että oli hyvä placementti. Meni väliin, mitä helvettiä? Eiks tää... Onks tää sellainen, että vois vaikka jutskata sen läpi? Läpi sen kaverin kanssa. No inhottavia, noi tommoset. Mä nyt laitan tää äänestyksen, vaikka me ollaan jo täällä. Jäykki ja kirjoittaa, saatana. Haijaa, haijaa, hai, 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 hai. Joo, toi on ihan paskaa tommonen. Käykää nyt äänestämässä, minä laitoin sen vähän myöhässä, mutta laitoin kuitenkin. Missäs kohtaa tää kamera? Ei mitä helvettiä taas? Miks mä johdan? Mä en liikukaan täältä. Jaha. Mitä toi Simpura tekee tuolla? En mä tiedä, veikö se kirjaa sinne? Onks se kirjaa? Motion sensori ei oo. On siellä kirja mun mielestä on maton päällä. Motion sensori ei oo mennyt. Aha, eventti. Huntti? Kumpi? Huntti. Perse vittu. Wow. Mut ei, mitään ei näy. Mut kai se lähti tosta, kun se... Kato.
Välätkö? Huntti oliko? Onks Simpura hengis? Ei tii. Aa, nyt meni motion sensori. On hän hengissä, hyvä. Nyt meni motion sensori, yes. Se lähti niinku tuot yläkerrasta. Mut se motion sensori meni tossa huoneessa. Äske, ihan äske. Mm. Sehän sanoi muuten tohon beatboxiinkin, että hän on far. Mut siellä oli sormenjäljetkin siellä alhaalla. Niin oli joo. Wow. Ylhäällä ei ollut edes kylmä. Ympäri suihkus. No niin, tervetuloa takaisin. Pillaria. Täällä ollaan edelleen. Mäkin otan kyllä pillerin nyt. No otetaan pilleriä sitten. Tota, mitäs sinne tartteis nyt? Oliko siellä oli varmaan krusifiksi? Ei täällä nyt oikeastaan oo mitään siis. Mitään uutta. No, niin. Kahto taas. Me rölpenädään. Ei oo pakkasta, ei oo kirjoitusta. Mä yritän kattoo orbea, mut mä en nää. Täällä oli se luu. Ei tarvi orbea kattoo. Aijaa. Jos mä haluun. Täällä oli kolmeasti lämmintä. Tässä tuohon vielä. Tehäs hei tota... Kiile heba. Mut ymmärtääks et se on heba ku mä oon hepsukka. Mä siirsin hei sen dotsin tohon nyt. Katotaan. Okidoki. Mä en tiedä onks dotsi vaihtoehto, mutta... Sä näit ehkä orbin. Mä näin vaan mahtisormuksia vaikka niin noo. Oispa mahtisormuksia. Ai ai ai. Jaha, no niin. Simpura, ota se liiketunnistin pois siitä. Se oli sun takana äsken. Täällä ylhäällä ei oo kyllä mitään merkkejä mistä. Nyt tuijotetaan intensiivisesti. Se on jäykkis. Ei näy mitään. Nope. Hei, kuka se äänestyksen voitti? Mulla meni ihan ohi, kun mä tuijotan nyt tänne. No arvaa. Ai ja. Oh fuckista. Eventti. Pääsi ulos jo, eli eventti. Mä juon vähän isken kokista tässä vaan. Aha! Nyt on huntti vai? Ei kun eventti. Eventti. Eikö se yksinään mitään hunttaa? Ei, siitä tiedä kuule. Käy pölliä sen vessapaperit, niin katsotaan. Hei, mun mielestä meidän kannattaisi kokeilla niin, että heba menee yksin sinne. Ei vittu varmana me. Juu! Mä pölliin vessapaperit. Escape, ghost touring, hunt. Hunting. Oliks se krusifiksi? Ninu, lopeta! Kaksi kappaletta. Lopeta! Älä laita tällaista. Mitä te haluutte mun tekevän siellä? Se oli Jenis. No kuhan katsotaan tapahtuu mitään. Kuhan katsotte kun mä kuolen. Jenis Casey. Jenis Casey. Niin sehän voi myös olla miimi. Hyvin vittu kun lagas. Jenis Casey. Jenis Casey. Jenis Casey. Jenis Casey. Jenis Casey. Mä haluan olla täällä Jenis Casey. Jenis Casey. Jenis Casey. Mä yritän nyt paeta, jos hän alkaa huntta. Jääkö vetoa, että jos mä menen yksin sinne, niin varma huntti. Kokeillaan! Vaihdetaan läpsystä vuoroa. Älä säänny Simpura mee, kun aina iskä menee. He's brave boy.
Oho, mä otin kuvan. Mitä, tuliko vahinkolaukaisu? Vähän ihan pikkasen. Ei. Tää creepy. Siinä on yksi, kaksi kameraa melkein samassa kohdassa. Yps. I see. Joo. Sneakist. Ehkä se on se jollain neljä evinen. Siinä onko se ollut just se miimikko? Tapahtuuko mitään? Mm-hmm. Vittu. Ei. Ei. Näkyyks? No. Mitä ihmettä? Se oli nopea. Vai oliko se eventti? Eihän huntti on noin lyhyt. Vittu, se kuoli. Se kuoli. Oho. Daddy, no. Niin, daddy veikattiin. Ei! Oh, mä pelästin, jäykkis on siellä. Missä se iskä on? Where's the body? Se on siellä oikein. Everyone loves a slinky! You gotta get a slinky! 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 Go! Slinky! Go! Mä en kuule mitään, kun mulla on slinky! Missä se on? Kuka laitto? Bumblebee, saatana sun kanssa! Okei. Okay. Jennifer Case. Che. Mikäs se voisi nyt olla? Fingerprints, Ghost Orb, Pansy, Hantu, Opake. Niin. Fingerprints, Ghost Orb oli vai? Joo. Näinkö se oli? Perse! Kuka kuoli? Ei, meidän täytyy nyt miettiä, mitä meiltä puuttuu. Hei, missä jäykkis on? Syö kohta muut. Mitä meiltä puuttuu? Ui! Perkele. Heittääks? Häh? Käyn katsomas noit kameroita. Niin se tuo tänne päin sitä. Se tuo tänne päin. Täällä on oltava nyt jotain. Siinä ei ollut mitään tehtävissä. Siinä ei ollut mitään tehtävissä siinä vaiheessa. Dotsi on päässä, okei. Okay. Se on syönyt meidät kaikki muut paitsi Simpuran. Nyt se lähti tästä huoneet. Se lähti täältä. Joo. No mut nyt siinä on kamera ja dotsi. Ai saatana. Täälläkin on joku random rändikamera. Noniin, nyt me luotetaan Simpuraan sitten. Mä en voinut tehdä enää mitään. Ai mitään? Se syöksy mun syliin sieltä. Niin, mä en nyt näe noin kameroita. Täytyy luottaa, että hän löytää. Mä sain, no, sain muuten hyvän valokuvan siitä, ennen kuin kuolin. Pänssi, Hantu, Opake. Voi kökkö! Katos joo. Tuota, minä sanoisin tässä vaiheessa, että veikatkaa jotakin, sillä rekka lähtee aivan kohta. No mitä helvettiä? Perkele. Hantu. No Hantu se ei oo. Mä sanon Opake. Jos pitää veikata. 3, 2. Ei, no. mä en muista mikä tässä oli viimeinen. Oh. Mikä viimeinen? Eikä kun mä en muistanut mikä tossa on viimeinen todiste. Mikä? Et mä saan todisteet laitettua 3. Ai Jesus.
kohmin kaikki hyvin. Phantom. Yes. Kummitus. Okei, okay, mä laitoin opake muistaakseni. Eli se olisi ollut se dotsi. Perse, niin varmaan olisi ollut dotsi. No, meni jo. Joo. Täytyy ai ei tarvii. Okei. Okay. Hyvä. Hyvä juttu. No niin. Otetaan joku. Kerran ottaa kuin 3 rullaa vessapaperi. No niin. Voin perkele. Oli niin kauhea kiire lähteä. Otetaanko me hei joku tota roadhouse? Roadhouse. Mm. On muuten kova leffa. Oh. Jaha. Saa porukka taas. Sveisi vetää kaikkia pataa sit se big titties and shit. Niin pelee lähen. Okei, hei kattellaan neitin punainen. Kiitos kun olit mukana. Aha, ready up. Yay! Äitän tää paskatalo. Joo, kattellaan Bumblebees. Kiitos sullekin, että olit mukana. Ensi kertaan. Me jatketaan hetki vielä. Tohelot ja torvelot. Mä olen täällä nurkassa piilossa kummituksilta. Sitten meillä on taas impuraa viikkoja. Ai saatana. Äänestys on edelleen päällä. Käykää äänestämässä. Maksaa 50 kakkaa. Kuka kuolee? Mä odotan tästä tulosta. Nyt. Ah, daddy! Daddy sai taas eniten pojoja. Kaisuliini varmisti, että daddy voittaa äänestyksen. Hyvä Kaisuliini. You go, girl! Oi voi. Oi daddy. Oh long daddy. Oh long daddy. All life long daddy. Mikä tän nimi oli? Holly Cordero. Hole. Oletko sinäkin juuri muuttanut, Hole? Holly. Holly Cordero. Holly Cordero. Oli. Joku idiotti soittaa pianoa siellä. Holly! Soittako nää piano? Syö daddy. Daddy, milloin sä laulat taas? Holly. Mitä mun pitää laulaa? Jotain hienoa. Holly. For the people. Daddy. Are you here? Holly, daddy, Holly. Holly's daddy, who's your daddy? Armonen meni aamulla töihin. Arponen meni aamulla töihin ja kaikki on pissaa ja kakkaa. Yläkerran viimeinen makuuhuone luulattialla. Kakkaa. Onks kellään on kameraa? Oh. Ole hyvä, Kaisuliin. Siinä oli sulle vähän pissaa ja kakkaa. Mitä hittoa, iskä? Pyydettiin nyt vaan laulamaan. Mitä niin ispettä? Otas lisää klassikoita. Täällä keittiön komerossa pakkasta. Selvä. Kakkonen. Kakkonen oli ainakin äsken. Are you here? Kakkonen on nyt ykkönen. Are you close? Ai saatana. Up! Missä? Paska vettä! Kattokaa fingerprints. I'll take the book. Oliks tässä nyt? Tässä nyt on se. Onko se vessassa? Se on taas vessakulmitus. Jäykkikö se painajainen? Kilpailija. Ottiks joku kuvan paska veestä? Otin. Aijaa. Hyvä. Oli.
Oli. Täällä vessassa on lämmin, vaan vieressä komerossa on pakkana. Voi vittu. Yritettäis nyt päättää sit. Tonomone. Haja. Eli meillä on spirre ja pakkane. Spirit box ja freezing temperatures. 4 vaihtoehtoa. En kerinyt ottaa kuvaa. Missä se oli? Se on täällä komerossa. Ai se on siellä komerossa, okei. Okay. Ottakaa se kirja tänne komeroon. Kirja. I'm getting the fuck out of here. Ennen kuin joinkaan tän huskin tästä mukaan. You need to save those animals from the ghosts. Haja. Isi, mitä sä teet? Yritähän nyt. Oliko se orbi äsken vai näinkö mä vaan? Ei, kukli. Miksi se dotsi näy? Mä menen. Orbi. Aha. Orbi. Oh. Se on Onryo. Nyt mennään tiputtaa meidän tota... Hei, otaks sä smutken, Simpura? Yes. Mä otan krusifiksin ja sit mennään tiputtaa järkeä sinne. Mennään! Onko järkeä vai ei? Mä menenkin jonnekin muualle kuin tonne piiloon, mutta... Sinne smutkenkaan kaappiin vaan. Oi joo. Mis mennään piiloon? Aha. Kaikki menee eri paikkaan. Mene tänne. Sä arvasit, et Simpura löytää. Eiku oliks daddy? Älä nyt väläyttele, vilauttele siä. Ai saatana. Halo. Everyone loves a slinky. You gotta get a slinky, go. Daddy perkele. Surprise, motherfucker. Lays, kiitos tuonnesti. Yes, me olemme täällä piilossa. Yritämme tiputtaa järkeä, mitä meillä ei ole kyllä muutenkaan, mutta mä vitti huutaa, kun... Se tulee kohta syö mut. Toi on kyllä iskä, joka runkuttaa tuo. Sen huomaa. Me ollaan tämmösiä fiksuja, me ollaan tää jemmas. Miksi me ollaan piilossa? Me tiputetaan meidän järkeä. Jos sitä voi enää tiputtaa alemmas. Järki meni, tulkaa pois sieltä. Oh. Oi. Okei, krusifiksi tehtävä on vielä, mutta... Onks kaikki hengissä? Simpura 1%. Tulkaa pois sieltä. Saatana. Miks ette mene kaappiin piiloon? En mä tiedä, koska me ollaan tyhmiä. Ai saakeli. Nenäkutin sä. Kaappi tai teräskope, komero. Eikö ruokapöytä riitä? Ruokaryhmä. Minä olin kaapissa. Aivan kaapissa. Nytpä tulin kaapissa. Minäkin tulin kaapista. Tulin minä kaapista ulos. Ajattelen just silleen, kun se... Saatiinko me nyt kaikki, paitsi se prevent huntti. Lähetä menee. Mennään tota jonnekin jännään sitten. En mä tiedä mikä on jännä, mut voi.
Aina se loppuu kesken. Ai saakeli. Hei, mitäs Lehiksen päivään kuuluu? Nyt olet ihan uusi tuttavuus. Kerro kaikki. Onryo. Laittaako Simpura AKA sukkatäti meille kaikkea kivaa nyt? Yes. Yes. Mihin me mennään? Onko toiveita? Olisiko jo toinen farmhouse? Toinen farmhouse. Siis voitais ottaa vielä lopuksi toi säkkitalo. Okidoki. Lagailet koneella. No niin, mäkin lagailin koneella. Enemmän tai vähemmän sunnuntailagaus. Mä en näe, onks mä valmis vai ei, kun jäykkis on tossa. Jäykkis on siinä. Oletko sä valmis? Mennä vaikka hiiteen. Mä voin mennä. Kuka helvettiin? Elämeen. Anu helvetti. Elämeen. Jos sinä helvettihin siitä. Ai saatana. Bledstille varmaan. Joo. Jäykkiskin vähän lakas tossa, kun oltiin tota prisonissa, mutta... Nyt ei mitään. Hän on messis. Terve! Olemme kaikki täällä kerrankin näin nopee. Oho. Jee! Capture photo. Blow out a candle and freedom. Freedom. Alta pois. Otiks mä sen jo? Ehkä mä otin. Kirja. Mietin, että mitä mun kannattaisi ottaa sitten. Mä tuon tän nyt ainakin tohon sisään, jos sen muuta. Jesus. Oi per... Onko? Mitä? Oi, kato. Can I have it? Please. Oi, tää on iskän bravuri. Mun on voodoo-nukke ja hänen on tää peili. Noni. Varasto. Aha. Selkeä. Let's mennään. Eli onks se tää takahuone täällä? Onks se niinku varasto? Pannuhuone, takahuone, mikä tää on? Joo, mut nyt mun emppimittari hävisi jossain. Are you here? Iskän käsi tuli seinän läpi. Löysin sen. Ai. Akkane. Onko? Mitä helvettiä? Äsken höyrysi. No, mäkin olin näkevinä, mutta mittari ei vielä ole näyttänyt pakkasta. Nyt näkyy. Varmistetaan. Jäykkiksen mittari värähtää aina vähän. Mittari vähän värähti. Viisari värähtää vielä. Ted Lancaster. Tossa on yksi kamera sitten. Ted Lancaster. Lancaster. Jakettavara. Ted Lancaster. Länkyti. Ai. Minne lähden syömään? Mitäs meinaat lähteä syömään? Joo, me hetki pelaillaan tässä vielä, mutta... Ei kauhian kauaa enää, että jos tän jälkeen yksi mäppi nyt ainakin, niin... Niinpäs. Tiditi. Otaks sä dotsi? Hei, älä, kun pallero tais mennä siellä. Joo. Orbi. Uiskuli. Iskä, kuuliks sä Orbi? Enfiä ei voi Revenant tulla. Jure ei voi tulla. Okei, no siellä on Enfi, mutta antaa olla. Viiäänkö dotsia? Yes. Mitä hei tehtäviä? Mitä toi tehtäviä tässä on? Niin, sitä ei voi tulla, tuossa on Enfi vai? Kynttilä. Otapas kynttilä. Ottakaa joku nyt sitten kamera. Tavan kamera. Minä otan kynttilä. Thanks. Yes. Minullakin on kynttilä. Kaikilla meillä on kynttilä. Mennään kävellä vähän seinää päin. Like a professional. Terve. Ei oo kirjoitusta. Enti. Noin. Okei.
Kynttilä on. Tarviiks lisää kameraa, jos tähän laittais yhä? En mä tiedä, voiks olla dotsi? Kai se voi. Kukaan ei tiedä. Miten toi simpuraminen on jäätävän nopea? Musta tuli maantien kiitäjä. Me mennään täysin. Haijaa, haijaa, haijaa. Terve. Skriik! Ootas mä ihan nopee, katon tää. Dotsi! Dotsi! Se on jur ei. Hei, mutta hei. Ku toi orbi, eikö se voi olla feikki orbiki? Häh? Eikö se voi olla miimikko kans? Ei se näistä vaihtoehdosta. Ootas nyt. Kai. Eihän se noista vaihtoehdosta voi, sanokaa jos mä väärässä, mutta... Voi olla. Jos miimikko luo... Niin. Miimikkohan luo Ghost Orbi. Okei, no mikä on tota... Nyt meni kynttilä. Mikä on sitten se neljäs miimikolla? Oliko siellä neljä? Kellä oli neljä? Sen verran... Spirre onko sanonut? Miimikko. Spirit Box Fingerprints on mimikko. Onko semmosia siellä? Ei se voi... Ei oo Spirre eikä Fingerprint, ei se voi olla miimikko. Ota kirjasta orbi pois. Jure ja Oni, jos ottaa ormin pois. Mm. Joo, mut se on Jure. Jure ei. Jure. Jure. Mennäänkö ottaa kuva? Kyllä. Totta helvetti. Emppi meni just kun mä katoin sitä. Okei, okay, ottakaas kameraa kehiin ja... Vää. Mikäs sen nimi oli? Jure ei, ei ku. Ted Lancaster. Länkyti. Terrible. Joo, nyt näkee, ettei miimikko vaihtoehtona silloin aito orbi. Vetä syöhän huntin, niin tietäis onko sormenjälkiä. Tää manaa huntti, kun mä kuolen kuitenkin. Ai. Oliks Daddy taas äänestys ykkönen? Mä en muista enää. Tais olla. Miks sä kävelet seinää päin? Koska mä voin. Hyvin vittu, mä haluun poistaa. Ted Lancaster. Teddy. Teddy O. Buddy O. Pal. Ted. Mitä vittua sä teet, Jäyde? Okei, okay, bye! Ted! Astu suolaa! Hop! Ted! Nice! Hei! Ted! Ei sitä nyt ärsytä! Miksei sitä ärsytä? Miksei se tuu? Ted. Johanna Logi. Ted. Ei ole printtejä Pakkanen Dotson joka tapauksessa. Tää taitaa ollakin ihan paska kummitus, kun ei saa ketään hengiltä. Niin, nössö. Tehän niin, Heba jää yksin. Mitä vittua aina Heba jää? Jääkki sä yhtään yritä, tuu pois sieltä. Simpura jää yksin. Tovee kiinni vittu. Ai. Olveis vitte Hebaa yksin. Ei sitä kiinnosta nyt, ei se halu kuvaan. Se ei nyt vaan halu kuvaan. Mitä sä mulkoilet? Mitäs siitä Jureis nyt sanoo? Pois sieltä. En mä tiiä. Ootas. Jurei. Ghost that has returned to the physical world usually for the purpose of revenge or hatred. Jureis have been known to have a stronger effect on people's sanity. Weakness smudging the Jureis place of death will trap it temporarily, reducing how much it wanders. Smutketitko sä? Onko kukaan smutkettanut? Eikö toi ollut vähän henkilökohtainen kysymys?
Saatiin hieno kuva susta. Se oli interaction. Hei! Tsiikatkaa! Jäykiksen nenä oli interaction. Kato kuvat. Jäykiksen nenä oli interaction. Mitä Why? Helvettiä? Toi oli jo kova. Okay. Toi oli erittäin kova suoritus. Kato valokuvat. Siellä on interaction ja sun nenästä kuva. Ota sun korvasta. Mulla ei ainakaan näe kuin simpurasi kuvas. Siitä ei tullu mitään. Nyt tuli hyvä. Nyt tuli hyvä kuva. Kattokaa nyt tota interactionia tossa. Yksi tähti. Täällä on keksin silmäkuva. Vitsi toi kriipin näköinen. Nyt täytyy lopettaa. Mikä helvetti. Halo. Teri. Länkästö. Eat daddy. Eat daddy. Kill daddy. Kill daddy. En mä tiedä, lähetään vittu menee täältä. Oh fuck. Mä oon pelästynyt. Iskä, mihin sä menit? Joo. Okei. Okei. Me ei nyt mennä sinne. Iskä on varmaan rekassa. Sanokaa mun sanoneen. Kyllä, iskä on rekassa. No täällähän se. No tää. Sain mä yksi tähtisen kuvan jäykkiksen korvasta. Joo, lähetään menee. Mennään tota säkkitaloon, hei. Ja se saa olla viimeinen tältä päivältä sitten. Mennään! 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 Ai saatana. Täällähän loppuu limpparikin kanssa. Mikä se säkkitalon nimi oli? Muista. Ja mikä se säkkitalon nimi oli, hei? Oliko se... Se oli sit varmaan toi Ritke. Oisko? No joo, ota se. Joo, toi se on. Ritke. Toi se on, joo. Tavarat ja... Sponsoroiko Simpura? Yes. I will do that. Oottakaas hei nyt ennen kuin lähdetään mihinkään, niin tehdään tästä yksi äänestys. Viimeinen... Ei, pakko. Viimeinen äänestys tälle päivälle. Nyt kaikki mukaan. Kaikki äänestää. Kaikki Tädiä. Äänestää nyt hebaa. Ei. Tädi on se kestosuosikki. Olkaa hyvä. Siellä on. Jeesus. Noin. Mennään. Ritvi Kort. Ihan professionals. Joo. Sinne nyt sitten äänestystä kehiin ja... Illan viimeinen hidas ja kuka kuolee ensin? Vai kuoleeks kukaan? Sekin on aina vaihtoehto, hyvin epätodennäköinen, mutta... Okei. Okay. Anne Everly, Sanity, Paranormal Sound with a Parabolic Microphone. Ja Salt. Onks tota... Osaaks joku käyttää sitä... I need about 350. Ui kai, sulla oli 350. Osaaks joku käyttää sitä paraplokkolokkolo? Hei, bros and hoes. Osaako... Siellä, meillä on jäykkiksen kanssa tiukka kilpailu. Äänet on viimeis tällä hetkellä. Daddy! Kiitos Jossu, sieltä tuli hienosti. Jossu! Tota, Isukki, ota sä parabloblo. Mä en osaa käyttää mitään fucking parabloblo. Oblo, hoblo, hoploppe. Hibla hoblo. Onks siellä peili iskällä? Mikä sen nimi on? Mä unohan aina. Anne Everly. Anne Everly. Are you here? Anne Everly. Anne. Luu alakerta vessa. Heiku kylppäri, mikä tää? Anne Everly. Minä löysin musiikkirasian. Saanko minä soittaa sille?
Mitä se tekee? Odotan vähän, minä etsin piilon. Ai paska. Ihan sekunti. Vittu, se on varmaan täällä. Se on niin varmaan täällä. Mä en nyt oo kaapissa, Tante. Nyt vaan. Anna pala. Missä se on? Keittiö, mä sanon. Ihan kuin ois kuullut tossa mun takaata. Tulkaa tänne alakertaan, tänne makkariin päin. Vittu, se oli tossa samassa huoneessa. Oliks pakkasta? Näinkö mä oikein? Siellä on sit luu, jos jolla on kameraa. Se niinku tässä sanoo. Mitä se sanoo? Oh-oh. Kuka kuoli ja mihin kuoli? Jaha! Are you here? Oliko se tuplahuntti? Nelone, Enfi nelone. Vastasi Spirreen. Ai vastas. Jep. Mihin se iskä kuoli? Tänne huoneeseen. Ovi auki, ovi auki, ovi auki. Mä menin siitä lipastoa auki. Tää on ihan tyhmä. Eventti päälle, okei, joo. Se oli vähän creepy eventti, se vaan hoilotti, hyylytti siellä. Suola, parafolifoli. Hyvä yri. Hyvi, se oli ällö. Voisko toi nyt asettua tohon? I don't much appreciate this nonsense. Ja toikin oli hyvin tommonen niinku, et onks nyt toi käytävä, onks nyt toi keittiö, mikä se nyt on? Onks sun... Mitä sä lautanen haluat kertoa mulle? Lautanen? Siinä vai? Sinne päin vai? Like a mouse. Sibura? Onks sun kamera? Onks sun kamera? Se hunttaa koko ajan. Ei ole. Tuolla on luu. Nyt mennään ulos täältä. Haetaan lisää kameraa. Tarvitaan ehkä pilleriä. Tulla sulle pilleri. Mulle pilleri. Vuorikiipeily menis varmaan paljon.
Semmonen. Oho, otappas kuule toi viimeinen vielä tosta. Niin kato, tonne tarvii nyt kamerakameran ja sitten... Se ei oo suolastakaan mennyt, elikkä lähteekö se jostain muualta nyt? Kun lautanen meni tonne niin kun, eteiseen päin, lautanen opasti. Täältä on taas vähän työkaluja. Mut se pitää nyt tietää sitten. Jeps. Että... Oho, ootas, mitäs mulla on? Otaks... Aha. Simpuraa. Okei, okay, oli lautanen. Joo. Jaha. Tarkoittaako lautanen nyt tämä sitä, että se on nyt tuossa eteisessä? Odota. Seurataan viisasta lautasta. Aha. Ai täällä? Okei. Okay. Käykö sä hakemaan dotsin tähän? Dotsi. Mun pitää hakea varmaan sitä suolaakin, mutta... Mitä meillä oli? Evidensee. Oliks meillä mitään evidensee? Simpura, oliks meillä mitään evidensee? Henkiradio pelkästään. Vittu, mulla mä en laittanut sitäkään. Täällä mä nyt seikkailen itseksä. Elikkä... Oi. Mitäs otit? Dotsin. Ei, kun mä vein sinne dotsin. Mä siirsin sen dotsin sieltä. Aha, okei. Okay. Mikä se kummitus on? We don't know. Hei, tota... Kamera. Älä nyt tee mitään tyhmää. No. Nyt otetaan... Mitä sä duunaat? Mitä sä duunat? Mennään hakemaan kameraa, täytyy ottaa siitä luusta kuva. Ja ehkä toinen kamera sit tonne, mutta täytyy katsoa ne kamerat ensin. Ei saatana. Ja toi on nyt väärä, niin tää. Ah, orbi! Hiukkane. Joo. Tonne pitää viedä kirja. Kirja ja Ootas, mä otan kirjan ja kameran, niin tuuks sä Smutken kaa peräs? Smutke. Joo. Ei ku suola kans. Perse. Törsö. No men... you, woman? Mennään nyt tällä ja sit helvetin nopee ulos ja otetaan suola. Mitä sun nyt on? Nyt on Smutkee vai? Voi luoja. Katos. Noi. Sit tuu kanssani tänne pitemmälle, älä jää siihen. Täällä on se luu. Tule kanssain. Täytyy ehkä toi kamerakin ehkä, tai en tiedä tarviiks. Noi. Tuo menee koko ajan tonne oventaa. Okei, sit mennään. Pallo tulee kanssa. Ai saakeli. Niin pelkäänkin mau, että Simpura jättää mua yksin. Ah! Dotsi! Ei, mitä sinua jätä? Dotsi! Mä näin dotsin. Oh. Ihan saleen näin äsken dotsi. Näittekö te? Ihan saleen meni tosta äsken ikkuna ohi. Sitä voi nyt tuijottaa vielä varoiksi, mutta tota... Jaa. Dotsi. Eli Dotsi, Aave Hiukkanen ja Henkiradio. Hinkuti radio. Jokai. Okei, nyt jätetään toi parapoilinen mikrofoni, lähdetään helvettiin täältä. A boing. Yes. Let's wrap it up. Yeah, hyvä me. Joo, mä en osaa sitä tommoista parapoolista käyttää, koska on käyttänyt. Ehkä kokeilu joskus, mutta... Joo, siinä oli nyt muutamakin ukkeli meni siinä. Noniin. Welcome back. There's some jobs ready for you.
se jäi nyt saamati sitten. Se oli kuulkaa sitten tällä kertaa tässä. Kiitti moi. Kiitti moi. Kiitoksia. Kiitti moi. Kiitoksia Kiitos, paljon kavereille. Nähdään. Palataan. Pääsenkö mä ulos täältä? Liive. Nyt mulla lakas peli vai? Joo. Tää on hieno tota. Mä en tiedä näittekö tätä, kuin tää lakaa nyt mulla jonkun verran, mutta tää uusi aula on tällainen sitten. Nyt me lähdetään täältä pois. Ja minä yritän taas ensi viikolla päästä sitten jotain kivaa pelailemaan teidän kanssa. Katsotaan mitä. Kitti moi, kytki moi. Katsotaan mitä keksitään jossain välissä sitten. Mut minä kiitän ja kumaran paljon. Oli oikein mukavat sessiot ja nähdään taas. Bye!